Leiriuutisista hyvää iltaa. Päivä. Iltaa. Tänään toimittajina ovat Marika Hakola ja... Oi. Tänään julistettiin alkavaksi leirin siisteyskilpailu. Tytöillä ja pojilla on omat sarjansa. Kilpailusta on tulossa todella tiukka. Mitä luulet, Alvari, ovatko tytöt vai pojat siistimpiä? Tänään on leirillä ollut jälleen myös erilaisia kanavia. Sketsikanavassa nähtiin hurjia hahmoja. Ja musiikkikanavassa käytettiin myös koreografian keinoja. Musiikkikanavasta oli oudolla tavalla kanavan pikkulampu. Sitten eilen tapahtuneisiin. Yhden leirinjohtajan Marko Saarisen nautinnollinen matka lämpöiselle aurinkorannalle sai ikävän lopun, kun suuri aalto kasteli hänet iltanuotiolla. Sitten menemme tähän eiliseen uutiseen tästä lentävästä aluksesta. Kysyimme asiantuntijalta Sami Österholmilta, että mikä se oikein oli. Alvari otti asiasta selvää. Se oli ilmasta ottava helikopteri, ottaa ilmasta kuvia. Tässä kaikki tällä kertaa. Näkemiin. Okay,